Nyt on Timo jännä paikat. Niin on. Sano hammaslääkäri. Katoppa, mikä tässä uudessa rahassa muuta sitten on kruuna ja klaava? Nyt me sovitaan niin, että tämä hylkeen puoli on se kruuna ja tämä kolikko numeropuoli on klaava. Niinhän se aina. Onko sinä se hylje? Sovitaanko niin? Joo. Sovitaan niin, että nyt jos tulee kruunapuoli, niin se on, sä saat Martin. Jos tulee klaavapuoli, Eeva on sinun. Elikö oikein? Joo. No joo. Nyt se lähtee. 1, 2, 3 ja käsi alle. Siinä on kyllä niin paljon vaihtoehtoja, että sekaisin se menee nyt. No, hoplaa. Saimaan saaressa se on klaava. Eeva. Sinä lähet Eevan kanssa. Joo. Nyt se alkaa. Tuttu juttu. Katoppa. Hiltusen Risto yllätti. Tässä kohtaa yleensä ihmiset on taputtaneet. Niin. Ja niin ne taputti nyttekin. Joo. Vähän meni porilaisten marssin puolelle. Huomasiks muuten, ei ole turkulaisten marssi, on porilaisten. Niin, näin puhuu meidän Porin poika. Joo. Hei, häitä vietettiin 13.7.68. Kuopio oli kaupunki. Joo. Missä oli häämatka, tiekka? Tiedän. Ahvenanmaalle tehtiin kuule häämatka. Ahvenanmaalle mentiin kattelemaan. Joo. Selvä. Ja siellä on sitten ehkä tällä ruuhella ne ei ollut Ahvenanmaalla. Tarina ei kerro. Ei, eipäs kun joo. Siinä ollaan Soutusilla Suomessa ja Markon kanssa. Näetkö samanlainen verkkaripuku ja samanlainen lippalakki? Siinä on meininki. Näin se oli. Sitten ollaan... Siitä ei puutu muuta kuin lenkkimakkarakäret. Se olisi kesäyön unelma. Niin, älä muuta saa. Ja uimasilla ollaan kuule Intian valtameri on paikka. Kyllä siinä. Paikkakunta. Kyllä. Siitä tulee jouhevasti Satakunta, joka on paljon miellyttävämpi sana kuin Varsinais-Suomi. Niin. No. No, Eeva ja Martti on Serengetillä Tansaniassa ja vuosi on 75 elokuu. Sano vielä se paikan nimi, kun sä lausut niin kauniisti, no ulkomaankielen sanat. Siis paikan nimi? Niin, SL alkoi. Serengeti. Jaha. Menikö hyvin? Meni aika hienosti. Thank you. Mitäs siinä on sitten? Ja siinä on sitten... Siinä on sitten kuule tämä meidän perhepotretti. Kuva on otettu vuonna 1979 New Yorkin kaupungissa kuuluisa Meisin tavaratalo. On se paikka, jossa tämä otettiin. Tässä on tämän tavaratalon johtokuntakuvassa. Joo, joo. Että siltä pohjalta. Joo, joo. Joo, mitä siihen sanot? Sitä, että ei tee poikkeusta tämä päivä, ei tule järjen sana. Ja Oulun yliopistossa lyödään tuommoista kuule tohtorin promootiossa lyödään hattua päähän. Näin on. 89 on vuosi. Eräänlainen hattutemppu. Joo. Martti Ahtisaari promotoidaan siinä kasvatustieteiden kunnia tohtoriksi, että siltä pohjalta. Mutta ei provosoida. Ei, me ei provosoida. Mm-hmm. Suomen itsenäisyyspäivä vastaanotolla ollaan Namibiassa siinä ja Eeva ja Martti kuvassa. Vuosi on 89. Siinä seistää. Joo. Se oli. Niin, siellä vietettiin tietty Suomen itsenäisyyspäivä. Se olisikin kiva viettää itsenäisyyspäivä joskus jossakin muualla kuin... Esimerkiksi Raumalla. Tai Raisiossa. Lähdetäänkö katselemaan meidän vieraita? Tervetuloa Eeva ja Martti Ahtisaari. Näin on. Terve Eeva. Höpösteltiin taas ihan puutaheinää noista teidän valokuvista. No niin, ei ihan puutaheinää. Oliko pikkusen asiakin oli, mukana? Oli. No, ehkä se oli se ja-sana, joka tuli siihen väliin, niin oli ihan oikein. Mm. Namibiat on tuttuja ja muutkin nurkat. Kyllä. Se oli oikein hyvä vuosi siellä. Joo. Nyt kun meillä on länsirannikon nurkilta yleisö, niin onko teidän kylän murteella niin kuin karkkia nopeasti? Namibia. Onko se? Ei ollut. Se oli Rauma. Hei! Te olette muuttanut useasti maasta ja maanosasta toiseen. Onko joku yksityinen esine, mikä on semmoinen rakas, joka on kulkenut aina paikasta toiseen mukana? Heitäpä joku, mikä tulisi ekana mieleen. No sellainen puinen joulukuusen koriste. Silloin kun me lähdettiin ensimmäisen kerran Tansaniaan, niin mä ajattelin, että sieltä ei varmasti saa joulukuusta. Ja näin ollen, niin mä päätin ottaa sellainen kultkruunan puisen joulukuusen, ja se on kulkenut sitä aina niin mukana. Joulukuusi, semmoinen pieni koriste? Se on pieni koriste, jossa on omenoita ja kynttilät. Yhtä upea olisi pistää kuuseen roikkumaan puinen hallikainen. Se olisi aika originaali, kun pää on tehty jo siitä. Se on siellä latvassa. Selvä, mutta tämä oli hyvä. Mennään eteenpäin. Hyvää päivää, Martti. Saako sanoa Maraa? Pitäisikö ottaa pois? Niin? Ei, vaan olla noin vaan. Se pitää olla noin. Saako sanoa Maraa? Sano vaan. Se on taittu jotenkin. Joo. Se on pisu. Mitä muuta? Mitä tässä? Musta tuntuu, että musta tuli kuulovammainen. Oliko niin kovalla? Oli. Kuule, me oltiin... Las,
älä hämmästy, jos lasku tulee perään, jos mä en kuule, mitä tuo Elisabeth Rehn sanoo noissa meidän tulevissa keskusteluissa. Taikka menemissä. Niin, hei. Me saatiin hirveästi tänne kortteja ja kirjeitä, mutta sitten oli kaksi aika mielenkiintoista. Toinen oli Rehniltä ja Arvaskelta oli toinen. Oli kiva, kun ilmoittaudutte. Kiitos siitä. Lähetään leikkimään. Hei. Te olette muuttaneet hirveästi ja matkustelleet ympäri maailmaa. Onko joku sellainen tavara, joku esine, joka seuraa teitä mukana kaikkialle? Yhden se Eeva sanoi, että yksi on sellainen. Mikähän se mahtaisi se yksi olla? Se ei ollut Marko. Ei ollut enää tässä vaiheessa. Ehkä se on semmoinen kuva, valokuva ainakin yksi, jossa me olemme kaikki kolme ja mun isäni on mukana. Se valokuva on ilmeisesti joka kerran ollut mukana tässä. Ai, kun siellä puhuttiin kuule puisista kuusenkoristeista ja vaikka mistä. Ei anneta ruusua timppaa, eihän anneta. Tietenkään. Ei anneta. Jatketaan hei. Jos sinut valitaan nyt tasavallan presidentiksi, niin meetkö sä heti ensimmäisenä päivänä saunaan? Menen. Mäntyniemeen. Ilman muuta. Martilta kysyttiin, että jos hänestä tulee tasavallan presidentti, niin meneekö hän heti ensimmäisenä päivänä Mäntyniemessä saunaan? Kyllä varmasti. Joo. Ta-da-da-da. Hei, huomautteleeko tai muistutteleeko Eeva sua erityisen paljon jostakin tietystä tavasta tai asiasta, jota sä teet? Mikä se voisi olla sellainen, josta Eeva niin kuin sanoo tuon tuosta, että nyt niin kuin liiasta syömisestä. Ja tuputtaa vihanneksia. Aha, niin. Mutta sä jätät ne lautasen reunalle, niinkö? Niin. Oikein. Eikö mä syönne? Onko joku tapa, josta sä, tai joku asia, mistä sä joudut Marttia huomauttelemaan? Hän nimesi yhden, mistä sä huomauttelet. Mitähän se sieltä rymäytti? No. Paljastu salat. Ainakin yksi asia, jota minä niin kuin, josta minä aina hänelle vähän huomautan ja yritän niin kuin tuoda sitä asiaa esille, että hänen pitäisi syödä enemmän vihanneksia. Joo. Hiki nousta. Oliko Martilla joku lapsuuden toiveammatti? Onko sulla tiedossa? No ei varsinaisesti. Mä tiedän, että hänen äiti toivoi hänestä pappia. Mm-hmm. Ja en tosiaan tiedä, mikä hänellä oli itsellä mielessä. Just, pappi. Elikkä sä et tiedä. Vastaus on ei. En. Kepappia ja marmaraa. Mm. Se on ihan hyvä. Mm. Niin, Mara, oliko sulla lapsena joku semmoinen toiveammatti, mikä susta haluaa olla isona? Jaa. Tietääkö Eeva sen? Ei varmasti tiedä. Eikä mä en ole ihan varma, että oliko mulla. Ehkä mä haaveilin, koska mä olin tietysti kasarmin lapsi, niin että voi olla hyvinkin, että ajattelin, että olisi noissa upseerin vetimissä mukavaa. Mukavaa kävellä kasarmin kentällä. Kyllä joo. Onko sinun mielestä Suomessa liikaa pekkas- vai pakkaspäiviä? Kumpia sä vähentäisit? Mä sitä pakkaspäiviä ilman muuta. Vaikka tänä vuonna noita pakkaspäiviä ei ollut kyllä kuin tuolla pohjoisessa. Niin, se on totta. Niin, kysyttiin Martilta, että onko Suomessa enemmän liikaa pekkas- vai pakkaspäiviä? Kumpiahan vähentäisi, pekkas- vai pakkaspäiviä? Pakkaspäiviä. Joo. Pakkaspäiviä. Sanois nopeasti pakkauspapan kapsekki. Ei tarvi. Se oli vanha. Ei tarvi. Tekeekö Martti kotona mitään kotihommia? No, kyllä hän käy ainakin ruokaostoksilla, että onko ne ihan kotihommia. No kerropa, minkä näistä kotihommistasi jättäisi viimitteeksi? Niin. Minkä kotityön tekisi viimeiseksi? Ikkunan pesu, tiskaaminen tai ruoanlaitto? Ikkunanpesu jättäisi viimeiseksi. Joo, selvä. Kerropa Mara, minkälainen talousihminen sä oot kotona? Teetkö paljon taloustöitä, kotitöitä? Hyvin vähän. Minkä sä jättäisit näistä kolmesta viimeiseksi? Olisiko se ikkunanpesu, tiskaus vai ruoanlaitto?
ikkunanpesu. Oikein! Ta-da-daa. Koska mä itse asiassa tiskaan hyvin mielelläni. Anna mä arvaan, sulla on tiskikone. Meillä on sekin, mutta mä silti tiskaan välillä. Minusta se on hyvä. Ja toinen, jota mä harrastan, on perunoiden kuoriminen. Oho, perunoiden kuoriminen. Katsotaan, josko täältä... Joo. Hei, mitäs luulet, osaako Eeva käynnistää auton apukaapeleilla? Onnistuisiko homma? Kyllä mä luulin, että onnistus. Osaisitko käynnistää auton apukaapeleilla? Eli niin, että ottaa toisesta autosta akusta virtaa. Sitä kysyttiin Martilta, sun pitäisi vastata samalla viisi. Että osaisinko minä? Niin. Aha. Mm-hmm. Ja Martti arvioi myös, että osaisinko minä. Niin, se arvioi, osaisitko sinä. Aha. Sano kyllä tai ei ja puhu siinä välillä perunankuoriminestakin. Minä sanon sitten kyllä. Kyllä. Ja siellä Hiltunen rymäytti, pimputti autotyttöä pianosta tulemaan. Kuule, valitsepa niistä yksi aihealue. Apu, kaapelit ja perunankuorinta. Siis alueeksi, josta keskustellaan vai josta kysytään, mä pidän? Eikö näistä kysytään yksi kysymys sitten? Ahaa. Joo. Mikä olisi mielenkiintoista? Joo. No mä otan tuon koti ja perhe. No niin. No niin. Otetaan täältä sitten. Jaha. Mitäs täältä nyt kyseltäis, kun tässä on, toi kysytti just viime ohjelmassa. Kysytäis, että osaako Martti kuoria perunoita. Ha, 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 ha. Sanopas, mikä on paras ruoka, mitä isäntä tekis. Mikä se osaa tehdä parhaiten? Karjalanpaistin. Onko näin? On. Selvä. Mm. Menetettyjä alueiden lihapata. Mikäs se Mara olisi sellainen ruoka, jonka sä osaat parhaiten Eevan mielestä laittaa? Se tuli mennä aika nopsaa sieltä. Lihapullat varmaan. Joo, pieleen meni, mutta nyt saat arvata vielä kerran, mutta ruusua ei anneta. No kerran annetaan mahdollisuus. Aha. Vai, no ei sitten. Ei anneta. Jaha. Tää on rankka peli. Tää on mediapeliä nyt. Siis on kysymys ruuasta. Niin joo. Aha. Joku sellainen ruoka, jonka sä osaat laittaa hyvin. Josta Eeva tykkää ja sinä tykkäät ja kaikki menee hienosti. Kyllä, mä aamiaisen varmaan osaisin laittaa kaikkien parhaan. Arva vielä kerran, liittyy menetettyihin alueisiin. Ai peijona. Miten voi karjalaispoika unohtaa, että niin teki aivan erinomaista Karjalan paikkaa? Tätä me haimme. Hittolainenkin. Niin justiin. No hitosta kun noita kaikkia tietää. Nyt yksi aihealue, otappa siitä ja siltä alueelta kysästää kysymys. Siellä on nyt sitten ne kaikki. Koti ja perhe. Joo. Sanoppa rehellisesti, viet sä koskaan pyytämättä roskatulos? Kyllä. Silloin varsinkin, jos olen yksi kotona. Ja roska-astia on täynnä. Ei muuta vaihtoehtoa. Ei auta. Ei auta mikään peijon. Mutta että kyllä sä pyytämättä viet Eevankin kerran, eikö? No. Se on vähän tuommoinen, kyllä siihen yleensä liittyy semmoinen ystävällinen pyyntö, että no Mara, vieppäs nyt nuoremmaksi. No niin. Elikkä viet myös pyytämättä, niinkö? Vai kyllä, et vie pyytämättä? Kyllä mä sanon, että vien. Hyvä. Kerropas sinä nyt alaston totuus. Viekö Martti koskaan pyytämättä roskia? Pyytämättä. Mm. Hän itse aprikoitti siellä ja sitten valitti. Ja piti niin pitkän puheenvuoron siellä jo. Kyllä. Pyytämättä. Miten mä nyt vastaisin tämä siihen? On aika niin on, tämä on. Koska hän saattaisi sen tehdä, mutta yleensä hän ei tee sitä. Just nyt olet oikealla jäljellä, mutta nyt vaan se lopullinen niitti. No minä sanoin, että kyllä. Joo. Sen verran kandidaateilla lupa huiputtaakin. Sä voit hei Martti ottaa kuulokkeet pois korvilta. Se menee näin. Saanko me muuten kysyä, oletteko te itse koskaan kuunnelleet tätä hirveän kovaa pelattavaa musiikkia? Niin se on Hallikaisen uusilta älppäriltä, älä viitti. Ei kuulostanut siltä. Niin, siinä sä kuulit. Niin. Nyt kuules, myö Karjala-pojat, väännetäs Karjala-piirakka.
No sinun olisi pitänyt pyytää tuot vaimoa tekemään se, eikä... Eikö hittola, ainakin nyt se kävi niin, että se onkin sinun tehtäväis, kuule. Laittelet siitä riisipuurot sinne välilöihin ja sit rypytellään. Saaks tästä nousta? Saa nousta, saa nousta. Tää... Ja maistaakin saa, jos pakkoa, mutta nyt tehdään sillä tavalla, että sä teet tuon. Ja sen jälkeen me otetaan tuolta sitten pari valmiiksi tehtyä. Ja Eeva sitten katsoo, mikä näistä on sinun. Mä luulen, että se on kyllä yksinkertainen asia. No, ootko kotona tehnyt näitä koskaan? Ei, mutta Eevalla on tavattoman helppoa katsoa, että mikä tulee tuolta ammattilaisilta ja amatööriltä. Jos olisi pannut mut tekee sämpylöitä, niin niitä mä olisin voinut ehkä vielä. No niin. Rouvat huutelee täällä, että on liian kova taikina kuule, mutta kovat on nämä Ylen penkitkin. Tää on hikinen paikka. Nyt tulee vähän runsaasta tää puuroa, että... Mutta tämä on tällainen avant-garde-ohjelma, mitä me tässä tehdään kaiken kaikkiaan. Siksi toiseksi, että tämä on vähän kehnosti tehty tämä. Sekin vie. Sekin on, joo. Mutta ei, se kuule hassumpi on. No. Lampu, jalkahan siitä tulee. Se oli katkelma tuntemattomasta sotilasta tämä. Kato. Hyvä. Yes. Ja nyt on sitten kuule täystyö, että me saadaan ne ehjänä tuonne Eevan luokse. Keskimmäinen on sinu. Otappa tuo käteisi ja lähdetään morjestaan vaimoa. Voit ottaa noniin. Kuulokkeet pois. Noin. Noniin. Tähän voisi jotakin sieltä. Karjalaisaiheesta pimputella, joo. Vaikka Karjala kunnalla. Sieltä saapuu meidän kuoripoika. Oi. Perunankun. Tuupa istumaan. Joo, se on kaikki ne vääntänyt kuule. Kaikki. Se on yhden rypytänyt. Tuomaro istuu tänne. Aha. Hyvä. Mistä noista tiedät, ne on kaikki niin nättäjä kuin sika pienenä kuule. Ne on. Ja kyllä rypytä. Tuosta minun design pitäisi kyllä erottua. Yksi. Niillähän on kuulemma malli, mistä ne se tekee Karjalassa, mutta ei siitä se enempää. Semmoinen yksi varma ote on mennyt sinne semmoinen määrätietoinen. Ei mitään, tämä on mediapeliä. Nyt. Valitte yksi niistä. Yksi niistä. Ota se oikea. Ota se oikea. Keskeltä. Se on se. Stop. Hyvä. Katoppa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mikään turha reissu olekaan. Ei ollenkaan. 4, 6, 8. 8 ruusua. Se on mahdoton määrä. Voisi alkaa epäilemään hätäpäissä, että olette naimisissa keskenään. 25 vuotta. Niin, 25 vuotta, niin. Eikä suotta. Mutta hei, nyt ohjelma jatkuu ja me saadaan tänne meidän solisti. Tänä iltana paikalla on Tauski Peltonen. Hyvä, kiitos tähän asti. Mielestä ei haidu milloinkaan, tuo lämmön unelmiin ja päiviin syksyisiin, vain kun ne voi liittää pienimmisiin. Kesä, jonka kerran kadotin, vie jälleen mun sinne luokse sun vielä. Joka löytää vain kun rakastaa, tie, jonka hiekka on niin polttava. Kesä, jonka kerron elässäni, mielestä ei haidu milloinkaan, sain sulta auringon. Ja kullan kultamon, vain katseesi riittää, sen lämpökin vain. Kesä, jonka kerran kadotin, vie jälleen mun sinne luokse sun vielä. Löytää vain kun rakastaa, tie, jonka hiekka on niin polttavaa.
Se onkin Tauski sulla kuule nyt oikein jackpot, kun pääsit tällaiseen ohjelmaan, missä on meidän tuleva presidentti mukana. Joo, siltä se vähän näyttää, kuulostaa sellaista pientä kilinää jo jossain. Se tulee Hallikaisen päästä se helinä. Se pieni. Ei se mikään pieni päivä, eihän oo. Joo. Miten sulla menee ura komiasti? No kyllä, kiitos. Tässä vaiheessa taas menee ihan mukavasti. Ihan kivoja tulevaisuuden näkymiä. Säkö oot muuttanut johonkin maalle, oliko se niin? Vai muistatko mä väärin? Tuonne Turun saaristoon mä asun siellä ihan metsän keskellä ja meren rannalla. Miten sieltä pääsi näin rospuutta aikana pois? Kyllä sieltä ihan autolla pääsee, ettei tarvii mitään sen kummempia kulkuneuvoja käyttää. Joo. Euroviisut on tulossa ja nyt on niin, että sulla on yksi biisi mukana siellä. Joo, jälleen kerran olen saanut kutsun sinne omalla biisillä ja olen hirveän onnellinen siitä tietysti. Joo, ei muuta kuin näytä niille. Niin, näytä niille, me pidetään peukkuja sulle ja kiitetään, että oot mukana. Joo, hetken päästä lisää kiitos. Kuunnellaan. Tauski Pelto. Morjes! Jaaha. Oho ja. Oho, on nää rankkoja hommia. Mitä sä luulet tästä kansiosta, että nyt kun me saadaan uusi pressa, niin järkkäisikö se meille uuden kansion? Eletään toivossa. Kyllä se tohlopisakki on ainakin, me ollaan valitettu tuolit narisia, niin kyllä nyt on niin voideltu. On laitettu öljytä. Ompelukone. Katsotaan, mitä sieltä alkaa tulemaan. Sitä alkaa. Paikka on Mäntsälä. Mm-hmm. Ja Elisabeth pikku tyttönä tässä kuvassa omalla kotipihallaan. Kyllä. Ja seurustelu alkoi heillä vuonna 1951. Ja tämä kuva on otettu vuonna 1953, jolloin Elisabeth tuli ylioppilaaksi. Selvä. Mä oon kuullut, että jos tämä rouva saisi päättää, niin yksi Helsingin huvittelupaikka olisi nimeltään Lillanmäki. Se voisi olla. Se voisi olla. Ja siellä olisi aina uvet auki. Se voisi olla, joo. No joo. Joo, ja sitten eläintarha voisi olla Ahtisaari. Täältä pohjalta. Hääkuva. Vuosi on 55 ja Mäntsälässä heidät on vihitty. Elisabetin kotona. Nyt se tulee. Jos heidät on vihitty 55, niin kuinka monta vuotta on ollut naimisissa? Tässä menee vähän aikaa, kun se laskee. 1900. Joo. No niin. Ei tullut. Ei tullut. Kuva on otettu sitten 15 vuotta, siis 15 vuotta sitten. Kuva on otettu sitten 15 vuotta, joo. Mitä siitä sanoo? Siinä on tuommoista kunnon suomalaista puuseinää taustalla. Niin, tämmöistä. Että tältä pohjalta? Tältä pohjalta, mutta katoppa siellä. Siellä on lyöty tuommoinen pesumoppi, lattiamoppi päähän. Vai mikä niin. Se on? Tämä on tällainen extempore esiintyminen. Noin 2 vuotta sitten televisiossa Vihan aika oli tämän näytelmäsarjan nimi. Tässähän oli tämän sarjan akkana. Tämä niin kuin extempore. Joo, joo. Siitä pohjalta. Ja katoppa. Suurperhe. Voi mahoton, siellä on väkeä. Siellä on nyt sitten Reenien lapset ja lastenlapset, vävyt ja miniät. Kaikki. Mm. Mm. Sano englanniksi, että sano reeni. Say reeni. Hyvä, hyvä, Jokke. Kiitos, Timo. Kato. Vähän aikaa kesti. Katoppa, siinä on sitten pikkuväkeä sylissä. Ja olisiko tuo näyttää niin kuin vapulta? Eikö ole vähän semmoista ilmapalloa? Mä en tunne vappua, mutta tuossa niin. On ainakin Uwe ja Elisabeth. Aha, selvä. Että siltä pohjalta. Siltä pohjalta, siellä hiihetään. On suksien pohjalta, joo. Urheilukisat on tuossa menossa. Meillä sitten sanot urheiluhulluja, mutta ajattelin, että se on liian kantaa ottava ilmaisu. Tämä on mediapeliä. Nyt se jatkuu. Tervetuloa. Morjens, Elisabeth. No morjens. Täällä istutaan, köllötellään ja mä varoitan jo etukäteen. Hetken päästä siellä alkaa musiikki korvissa ja se tulee kuulemma sikamaisen lujaa. Voi, sanoiko Suove silloin jotain? Joo, silloin se sanoi jotakin. Ja kuulemma ne on ajatellut tekniikkaa parempi, että sä kuulet sitä musiikkia kuin aina sitä Uven höpinää. No, emme paljon kyllä sitä kuule yleensä nykyään. Aha. Me tavataan aika harvoin. Just joo. Aika uvela homma. Hei, lähdetään heti leikkimään. Jos sut valittais presidentiksi, niin minkä nykyisen huonekalun teidän kotoa veisit kaiken uhallakin Mäntyniemeen? Onko joku, minkä sä ehdottomasti veisit ja kaiken uhallakin? No kyllä mä melkein oman tuolini veisin. Eli tai pitäis... työtuoli? Ei vaan, se on tämmönen löhötuoli, jossa mä vedän jalat oikein alle ja istun siinä verkkareissa ja ihan vaan löhön. Se on aina tarpeeseen. Tää on hyvä. Kattaas tietä kuin Uwe. Hyvää iltaa, Uwe. Hyvää iltaa. Tervetuloa. Kiitos. Mitäs, teillä on ollut vähän keikkaa Elisabetin kanssa tässä viime aikoina? On todella ollut. Tahti on ollut hyvin, valtava. Hyvin tiivis tahti on ollut päällä. Joo. Te olette olleet pitkään yhdessä Elisabetin kanssa. Kyllä olemme olleet. Se on hienoa se. Lähdetään leikkiin. Okei. Jos Elisabet valitaan presidentiksi, niin minkä huonekalun hän vie Mäntyniemeen
mukanaan. Ehdottomasti. Hän ottaa kodistaan jotakin. Mikä se huonekalu on? Onko hän luvannut teille? No, kyllähän vähän niin kuin lupas. Mitä sanot? Heitäpä jotakin. Nyt se joku tuoli. Joo, oho. Se oli tuoli. Oh, mulla alkoi oikein hiki tulla. Hyvä. Hei, sallisko vaimosi henkilökohtaisesti sotilaille siistit viikset tai parran? Totta kai nythän on muodissa kaikilla tällaista, mutta uskon, että tämä ei sovi Suomen armeijalle. Mä oon melko varma siitä, että ei varmaan sallisi. Mm. Mitenkäs on, sallisitko Suomen armeijassa, että pojilla olisi siisti parta tai viikset? Ei se mahdotonta ole, mutta kauhean pitkää tukkaa mä en hyväksy. Mutta viikset ja oikein nätti parta, niin se olisi mahdollista. Uwe meinasi, että sä et hyväksyisi. Joo. Ehkä Uwekin on siksi vähän lyhentänyt. Minkäs lahjan oot mieheltäs viimeksi saanut? Kirjan. Muistatko minkä? Tämä oli Karpelainen Urvind. Just. Tämä alkutuuli. Joo. Kyllä. Selvä. Uwe, minkäs lahjan sä oot viimeksi antanut Elisabetille? Taisi olla joulun alla tai jouluksi. Tänä vuonna emme vaihtaneet näitä lahjoja kovinkaan paljon, mutta se oli Bo Karppilanin uusi kirja, Urvind. Hattaraa! Näin kävi. Mikä näistä sujuisi Elisabetilta parhaiten? Olisiko se öljynvaihto, renkaan paikkaus tai tapetointi? Mikä se parhaiten kävisi? Tapetointi. Niin, Uwelta kysyttiin, että mikä homma sulta sujuisi parhaiten? Öljynvaihto, renkaan paikkaus vai tapetointi? Ne on kaikki yhtä mahdottomia, mutta eikö se tapetointi voi oikein? Oho! Katoppa. Mutta sanoppa sä, mikä näistä on Uwen mielestä suurin rikos? Pontikan keitto, ilman ajokorttia ajaminen, tai sitten se, että kun tutkapartio pysättää, niin narraa niille tulonsa. Palkkansa valehteleepi. Mä uskoisin melkein, se on ilman ajokorttia ajaminen. Selvä. Että pontikkaa voi tissutella. Kyllä, jos välttämättä haluaa. No, otetaan kupit sitten. Mites Uwe, mikä näistä sun mielestä on suurin rikos? Onko se pontikan keitto, ajokortitta ajaminen tai sitten tutkapartiolle tulojen valehteleminen? Mitä pidät suurimpana näistä? Nyt mä olen ihan rehellinen. Se on tulojen valehteleminen. Ahaa. Tuolla... Ei tullut nyt. Hei, tiedätkö, oliko Elisabet koskaan kouluaikana jälkiistunnossa? Kyllä tiedän, että näin on ollut. Hän on ollut joskus. Joo. Tiedätkö aiheen? Olen tiennyt, mutta en muista sitä enää. Niin. Kysyttiin mieheltä, että tietääkö, mistä syystä olet ollut jälkiistunnossa? Mä olin kai kyllä ollut jollakin lailla villi. Mä olin aika semmoinen vilkas tyttö koulussa. Arvaa, tietääkö, onko sä ollut vai etkö ollut? Kyllä varmasti tietää, että mä olen ollut. Aina joo, tukkapöllöä joo. Eikä siinä sitä auta ruusuja. Sitä usein ollut, ei. Selvä, ruusuja Lurjukselta. Jaha, mitäs me sitten rymäytettäis? Milläs tavalla Uwe laukaisee stressin? Mä oon kuullut, että kun sulla on stressiä, niin sä alat silittämään. Silität. Varmasti UV kyllä ala silittämään. Se on yksi varma asia. Meneekö siinä stressi, kun silittää? Mulla ainakin mä saan semmoisen hyvän adrenaliinin, koska mä vihaan niin silittämistä, niin silloin mä tuleekin hyvään vireeseen. Just. Ja vihaan kaikkia mahdollista, ja se on hyvä laukaisu, että sitten siitä voi lähteä. Sitä kun joutuu usein tekemään, niin voi aina olla ihan hyvässä vireessä. Aha. Mutta Uwe, niin. Joskus on ollut vaiheita, jolloin hän maalasi tauluja, kun hänellä oli stressi päällä. Hän ei ole tehnyt sitä vähän aikaa, mutta sanotaan kuitenkin. Selvä, maala. Jos sulla Uwe on stressi päällä, niin millä sä laukaset sen? Mikä on se tapa?
Sitä stressiä on kyllä ollut paljon elämäni aikana, mutta eri tavoin. Yksi on se, että mä ryhdyn maalaamaan taulua. Että näin. Otetaan täältä vähän aihealueita. Nyt saat itse valita, mitä kysytään, mistä kohtaa kysytään. Koti ja perhe, raha ja työ, ressi ja silityslaudat. Ystävä ja vapaa-aika. No niin, katsellaan, mitä tuleman pitää. Onko teillä erimielisyyksiä siitä, mitä harrastetaan yhdessä? Ei, koska me harrastetaan jalkapalloa molemmat. Aha. Niin, Uwe, onko teillä erimielisyyksiä siitä, että mitä teillä harrastetaan? Erittäin vaikea kysymys. Niin on. Erittäin vaikea niin kysymys. On. Mehän harrastamme niin paljon asioita. Kesäharrastukset, talviharrastukset ja niin pois. Mutta en nyt esitä, että kinaa ole milloin tullut oikeastaan. Erimielisyyttä ei ole. Vai on? Totta kai sikäli, että minä aina määrään, mitä kulloinkin tehdään. Ja minä hallitsen nämä pelijärjestelyt ehkä liian voimakkaasti. Voi olla, että kyllä on tullut, joo. Ja tuolta sanottiin, että ei oo. No joo. Joo, mutta tää on tämmöstä. Te palloilette. Kaikki on niin suhteellista, että siis. Te kuulemma harrastatte jalkapalloa. Pitääkö paikkansa? Pitää paikkansa. Pitää paikkansa. Se vaatii jo melkoista reeniä. Jalkapallo pitää yleensä aika hyvinkin paikkansa. Hei, aihealueita tästä valitaan nyt sitten. Saat siltä alueelta sitten rätkästää kysymys. Siellä on kaiken näköistä. Öljynvaihdosta painan silitykseen. Ystävät ja vapaa-aika. Se on siinä. Mites on? Tää on oikeastaan hyvin tommonen henkilökohtainen kysymys, henkilökohtainen mielipide. Kiinnostaisiko sinua 4-päiväinen työviikko? Ei kiinnostais. Sulle on 5 päivää hyvää vai voisiko olla peräti 6? No kyllä 5 riittää hyvin. Joo, mutta että 4-päiväinen ei kiinnosta? Ei. Joko lakkas pölinä korvissa? Nyt lakkas pölinä, kauhea pölinä. Ja täältä alkaa vielä hirveämpi pölinä. Nyt tulee vielä pahempi, joo. Mitä luulet, Uvelta kysyttiin, että kiinnostaako häntä 4-päiväinen työviikko? Mitä hän sanoi? Mä en usko, että se kiinnostaa. Aha. Eli hän ei tekisi niinku lainkaan töitä? Kyllä hän tekee paljon töitä. Hyvä. Nyt me saadaan täältä tykötarpeita ja voit ottaa kuulokkeet pois. Nyt se räminä saa luvan loppua. Ihanaa. Älä muuta sano. Kuule. Mä oon saanut vihjeä, että sulla on ollut... nähdä jotain. Ei tarvii, käsi kopelolta. Kuulu juttu, että sulla on ollut jotakin tekemistä lentokoneiden kanssa. Ootko ikinä tehnyt paperiliidokkia? Teepä siitä. Paperi. Oi, ihan ei, oman tyylin mukaan. Kauppe. Ihan semmonen... Onko täällä jotain fiksua ihmistä paikalla? Ei oo. Ei, mä huomasin sen ei kyllä oo. Jo aika aikaisessa vaiheessa. Joo. Anna mennä vaan. Tää voi olla semmonen reenin, ei hornetti, mut fernetti. Siitä tulee hieno. Tässä on vähän ne, jos se pitää olla hornetti, niin siinä pitäisi olla noin tuolla. Toi oli. Enää ei ole vastausta. Ei toi Nikunen kyllä oikein tätä hyväksyisi, mutta, mutta katsotaan nyt, jos se tästä lentäisi. Joo, se on upea. Älä heitä. Kiitos. Ja me saadaan sieltä pari muuta konetta. Mitäs luulet muuten, tunteeko miehes sun designin? Ne kaksi muuta on tämmöistä. Laittaa se sun tähän keskelle. No niin. Hyvä. Yritetään Uwe tänne. Voit ottaa Uwe kuulokkeet pois korvilta. Voit ottaa pois. Lähdetään morjastamaan Elisabettia tuonne toiselle osastolle. Siellä on tehty nyt sitten lentokoneita oikein urakalla. No, niin. Tervetuloa tänne hangaariin. Eikö me odotellaan tässä joo. Jo. Joo. Hei. Siihen ole hyvä. Lentokoneita. Ai sä tunnistit. No joo. Yksi näistä on Elisabetin tekemä ja nyt sun pitäisi sitten löytää se. Arvaas minkä hän on siinä vääntänyt. Tuo oli ihan vaatimaton ollakseen hänen tekemänsä. Tämä on aika lähellä näitä nykyaikaisia. Tämä on aivan liian vanhanaikainen. Uskomatonta! Ei voi mitä! Näin on! Ja sinä sanoit, että ette tunne toisianne, herranen aika. Kätten työt tunnetaan näin hyvin. Ja saldo on 2, 4, 6, 7. 7.
yksi on vähemmän kuin Ahtisaarilla. Ai sentään. Eikö se ole leikki jo tämmöistä? Leikki on tämmöistä. Me tehdään sillä tavalla, että me kuunnellaan nyt Tauski Peltosta ja sen jälkeen kysellään Ahtisaarilta, mitä he tekee samalla voitolla. Hyvä. Kiitos tähän saakka. Kiitos tähän. Se vielä jää, ja mulla ei oo kultamo, pelkää pimeään, jos se vielä jää. Mun päiväni niin turhat olis ilman sua, mun yöt olis unettomat ilman sua. Kaipeita joihin ei voi parantua, turhia tyyni ilman sua. Leikki on julmaa ja niin kävi nyt sitten tässä leikissä, että Ahtisaaret voitti tämän kisan yhdellä ruusulla. Nyt on tilanne se, että te olette saaneet omaksenne kylpyläpaketin ikallisten kylpylää sinne Satahämeeseen. Siellä palputtaidaan ihmisiä ja pidetään hyvänä ja hierotaan ja vaikka mitä. Te saatte sen. Älä kerro enempää. Anna vielä kerro vähän. Tai sitten voitte lähteä yrittämään ulkomaan matkoja. Meidän matkat on tänään Hampuri. Tiedätte kyllä, siellä on Kusthallinin taidekokoelmat ja puistoja ja tämmönen vihreä kaupunki, Hansakaupunki, sellainen oikein. Tai sitten mennään tuonne Marokkoon, Agadiriin, Pohjois-Afrikkaan. Siellä on tämmönen nykyaikainen arabikaupunki, tämä Agadir. Suosittu lomakohde ja tällainen kansainvälinen paikka. Kumpaa lähdette kokeilemaan? Ulkomaata vai kylpylää? Saako olla rehellinen? Pitää olla. Jos jäisit ihan tosissaan, niin tässä rupeaa miettimään, että mitä haluaisin. Tässä vaiheessa kampanjaa, niin
Mä sanoisin, että tuo kylpylä kuulostaa kyllä tavattoman hyvältä vaihtoehdolta, mutta... Uskon. Ja toiseksi, että se on kotimaassa, mutta... Kun mulla on vähän semmoinen hytinä, että sä toivoisit, että tässä vaan urheasti jatkettaisiin tätä kisaa, niin mikä siinä mennään? Yes. No niin. Sillä viisi ja sillä rymähti melkein puheen puolelle. Eli te lähdette Ikaalisten kylpylä. Ootteko käynyt Ikaalisissa kylpylässä? En ole käynyt kylpylässä, Ikaalisissa kylläkin. Ja tää on ihan kiva tämä kylpylähomma, mutta saanko mä lahjoittaa sen pois? Ilman muuta. Jos Uvella ei ole mitään sitä vastaan. Mä ajattelin, että sä lahjoitat Uvelle sen. En lahjoita. Kun mä nähtävästi tunnen häntä niin huonosti, niin ei tiedä kuinka hän käyttää sen. Mä haluaisin lahjoittaa sen Unicefille. Joko niin, että he voi hyödyntää sen rahoina, tai sitten niin, että joku heidän ihanista työntekijöistä voisi saada vähän virikkeitä. Selvä, se on hieno juttu. Paljon kiitoksia ja täältä vielä vähän mukaan tuttu juttu peliä ja paitaa, niin opitte tuntemaan toisenne. Kiitos. Eeva, ole ystävällinen ja otappa niin. Tuo kansio tuosta. Kiitos. Voit avata. Ensin teidän pitää nyt Ahtisaaret sitten sanoa, että lähdettekö te matkalle Hampuriin vai Agadiriin? Kumpi se on? Siis kumman te otatte? Kumpaa te lähdette kokeilemaan, mutta vielä ei mitään. Nyt ollaan ihan hiljaa tästä kisasta. Ensin päätetään, onko se Agadir vai Hampuri. Minun mielestä Agadir. Mitä siihen sitten sanot ennen? No mä olen kyllä nuorena miesnä aikanaan ylioppilasvuonna ollut ystävini kanssa Hampurissa. Olen siellä sen jälkeen ollut useampaakin kertaa. Ja Agadir näin. Selvä. Niin Agadir. Eli Eeva alkaa täältä kynällä merkkaa yhden sinne. Eli mistä kukista teille tehtäisiin kukka, kimppu, paassa, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, se on yleensä oikein. Ja Martti ei yhtään tirkistele sieltä, onko se Orvokki, Lehdokki, Vuokko ja moni muu. Yhteistä kukkakimppu ollaan. Siis ei saa kahta kukkaa kannassa. Ei. Tästä nyt pitää yrttitarhaa ruveta runsteeraamaan. Tähän nyt pitäisi olla helppoa. Aha, täällä on kynä puhunut ja siellä on... Ei, mutta se on täällä jo. Aha, se on siellä kanssa. Se on täällä jo. Mitäs siellä lukee? Täällä lukee, että kielo. Täällä lukee, että kielo. Akadir! Hyvä! Näin, kerta kielon päälle ja... Saisinko minä tehdä ihan saman? Mä luulen, että mä olen ulkomaita kiertänyt ihan riittämiin. Ja mä haluaisin luovuttaa tämän matkan. Mä toivoisin, että se olisi voitu muuttaa jollain lailla rahaksi, mutta jollei, niin mä haluaisin Veikko Hurstille tuonne Helsinkiin, joka on minusta tehnyt aivan suunnattoman työn työttömiä ja kodittomia hyväksi. Ja Veikko päättäkö, miten hän tuo matkan käyttää. Eeva ja minä olemme kiertäneet maailmaa ihan riittää. Hyvä. Kiitoksia. Saanko pitää reeniä vielä tassuttelemaan? Me kiitetään kaikkia teitä siellä kotona ja kiitetään Ahtisaarien reeniä, että ilmoittaudutte meidän leikkiin. Kortit valittiin tuhansien joukosta. Ensi torstaina, morjens!